Moro Marius. Mitä sulle kuuluu ja miltä se on maistunut Suomeen paluu? Moraansa. Tosi hyvää kuuluu, kiitos. Ja on kyllä tosi mukava olla takas kotimaassa ja on ollut tosi hyvä fiilis kyllä tulla takaisin, että on nauttinut tosi paljon olostani Suomessa taas. Sulle ihan uusi kaupunki Oulu, niin miten oot kotiutunut tänne Ouluun ja ootko kerinnyt muuten tutustumaan kaupunkiin? Joo, olen tosi hyvin kotiutunut ja mä tykkään tosi paljon tästä ympäristöstä ja varsinkin tuosta keskustasta, missä mä oon käynyt tosi paljon. Ja tämä Oulu vaikuttaa tosi kivalta ja mut kuitenkin tosi niinku rauhalliselta tämä kaupunki. Mä oon jonkin verran pystynyt niinku tutustumaan paremmin ja niinku ihan varmasti tässä kun aika kuluu, niin mä opin tuntemaan tätä kaupunkia koko ajan enemmän ja enemmän. Meitä Suomessa kiinnostaa aina vertailu muihin maihin, niin kerro, että mikä tai mitkä asiat sulla on muuttunut omassa pelaaja-arjessa eniten verrattuna Belgia-aikaan? No joo, arki on muuttunut ihan selkeästi. Eli Belgiassa me treenattiin niin kuin lähtökohtaisesti aina iltapäivällä tai illalla. Ja täällä Oulussa me sitten treenataan aina aamuisin. Et mä tykkään itse ehdottomasti niin kuin aamun harjoittelusta. Että Belgiassa oli vähän niin kuin aikaa ennen harjoituksia, mutta myös niiden jälkeen, mutta kuitenkin aika vähän. Mutta täällä saadaan heti niin kuin aamulla treenipakettiin ja sitten lounassa ja sitten on loppupäivä aikaa niin kuin muihin juttuihin. Et on tosi hyvin kyllä tottunut tähän rytmiin, vaikka se on niin kuin tavallaan ihan päinvastoin niin kuin Belgiassa. Treenimäärät on aika samat. Joskus Belgiassa meillä saattoi olla 2 treenit päivässä, mutta sitten taas ne treenit oli paljon lyhyempiä. Että me ollaan treenattu aina nyt kerran päivässä, mutta niin kuin paljon pidempään. Tykkään tosi paljon tästä niin kuin meidän nykyisestä treenirytmistä. Ja mä oon niin kuin tosi paljon lähempänä mun joukkuetta, kun mä olin Belgiassa. Et me viihdytään tosi hyvin vapaa-ajalla yhdessä, että lähes päivittäin. Miltä AC Oulu vaikuttaa sun mielestä ja miten sun harjoittelukausi on lähtenyt käyntiin? No AC Oulu on vaikuttanut niin kuin tosi ammattimaiselta, kunnianhimoiselta ja niin kuin tavoitteelliselta seuralta. Et mä oon viihtynyt tosi hyvin täällä ja seuran pelaajat ja staffi on ottanut mut niin kuin tosi lämpimästi mukaan tähän. Et mä oon tosi tyytyväinen ja ihmiset on tosi ystävällisiä ja auttavaisia ollut seurassa. Et se on tosi hieno nähdä. Ja, tässä on tosi niin kuin hyvä ja yhtenäinen joukko kasassa. Et ihan varmasti tulee menestystä nyt tulevalla kaudella. Oma treenikausi on alkanut hyvin, että kaikki on mennyt toiseksi ihan niin kuin suunnitelmien mukaan. Ainoastaan niin kuin mä sain harmillisesti tuon koronatartunnan, mutta siitä mä oonkin jo nyt lähestulkoon parantunut kokonaan, että ihan hyvin on mennyt tähän mennessä. Nyt sitten viimeisenä kysymyksenä katsotaan, että ootko tarpeeksi oululaistunut. Tiedätkö, mikä on rössypottu? Ja jos tiedät, niin ootko kokeillut? Rössypottu. No nyt kyllä valehtelisin, jos vastaisin, että tiedän, että ei ole kyllä mitään käsitystä, mutta eiköhän se tule tässä vielä jossain kohtaa selville, että mitä se on.